Terve ihmiset, siitä on hieman aikaa, no okei. Mut siitä on, että mä olin viimeksi täällä pitkästä aikaa. Pakko täällä on kuvaa noin, pakkasti on vieläkään hirveästi hellittänyt. Tänään mä lähden kuvaa Tatv-tutoriaalia, joka on siis pidennettynä Toutsani Around the World. Ja mä opin sen itsekin vasta vähän aikaa sitten, mutta tänään mä opitan sen teille, joten siirrytään videon pariin. Let's go! Esittelen nytten kaksi freestyle-futistemppua, jotka sinun tulee osata ennen kuin voit lähteä edes yrittämään Tatvia. Eka temppu on siis nimeltään ATV eli Around the World. Ja toinen temppu, joka sinun tulee osata on crossover. Osaat siis Around the Worldin ja crossoverin nyt. Ensimmäinen vaihe Toutsani Around the Worldin harjoittelemisessa on pitää pallo alhaalla, kun suoritat Around the Worldin. Toisessa vaiheessa on tärkeintä yhdistää crossoveri Around the World, jotta se olisi yhtenäinen liike eikä erikseen. Ja erikseen mä tarkoitan sitä, että sä etät Around the Worldin, sit kosketat palloa ja crossover. Se on väärin. Sun pitää eka Around the Worldin, suunnilleen, että jalka on mennyt 3/4 pallosta niinku yli. Sit suoritat crossoverin, joten niistä tulee yhtenäinen liike. Ja kolmas ja viimeinen vaihe on simppeli ja se on vaan käytännössä suorittaa Toutsani Around the Worldin hienosti ja pallo nousee kivan korkealle ja suoraan. Ja siinä se on, Toutsani Around the World. Kiitos kun katsoit tämän videon. Kommentoi tonne, jos lähti yrittää tätä tutoriaalia. Kommentoikaa tonne, niinku, mitä haittaa siitä on. Muistakaa painaa sitä tilausnappia. Mulla on viime video just tuolla todella törkyset näyttökerät, joka on sikasiistii. Mä sanon ainakin, mutta kiitos niistä, mut kertokaa vanhemmille tai ketkä kattoo näitä mun videoita, niin painakaa sitä tilausnappia, jos tykkäät tästä kontentista. Teen lisää, enkä lopeta ihan heti, joten jos tykkäät, niin paina sitä tilausnappia. Me nähdään taas seuraavalla videolla, joka tulee myöhemmin tällä viikolla, joten pysykää ajan tasalla. Se on moro.